kansasi koko yön rakastella. Rakastatko sinä minua? Vai onko tää vain unta? Pyysit mut suun himaasi. Sanoit mentäisiin teille filmiä katsomaan. Mutta mun kulkuneuvoni ei käynnistynytkään. Joten me päätettiin lähteä kävelemään. Voisiko tää olla totta? Mä haluun sun kanssasi koko yön rakastella. Rakastatko sinä minua? Vai onko tää vain unta? Sä rupesit mua heti lähentelemään. Sanoin jo mä laitan kasetin pyörimään. Ajan tajumme kadotettiin. Ja sen jälkeen me röökit poltettiin. Voisiko tää olla totta? Mä haluun sun kanssasi